Huomenta. Mä yritän tänään taas kuvata maiden, jos mä saisin sen kerrankin tehtyä loppuun asti. I feel higher than the ceiling, all because of you. You and I are so sweet, so sweet. Talk until we asleep, asleep. Every night I fall deep in love, yeah. But you really get me, make me fall to my knees. Every night I fall deep in love. Mä pääsin äsken kotiin ja nyt mä alan syömään. Ja mulla on tosiaan siis koulutunti tänään. Ja mun piti mennä fanilla, mutta meille oltiin jaettu yhden mun tuntilaisen kanssa sama ratsu, joten mä menkin tähdellä. Tähdenkaan meni ihan ok. Ei jäänyt hirveän hyvä fiilis tunnista, mutta välillä näin.